Okei. Korpi Forestasta taas tervehdys, tai huomenta. Tällä kertaa ei olla metsässä, vaan ollaan täällä Turussa Spar Cupissa. Meidän uudessa toimistossa. Ehdottomasti, kyllä. Uudessa toimistossa, joka saatiin sitten, kun osallistuttiin tähän Business Appiin. Ja tänään edelleen tämmönen, tämä meidän perinne, eli me ollaan jaettu näitä kuukauden tämmöisiä kunnianosoituksia ja tämmöisiä näin. Ja tällä kertaa me haluttiin ehdottomasti. Oli taas tämmöinen niin kuin setti, että voidaanko antaa yhdelle, ja päädyttiin, että ei. Eli tai marraskuun kuukauden ihmiseksi on, me valittiin sitten niin kuin Johanna et Johanna. Eli, ja tällä hetkellä täällä on paikalla vain Johanssonin Johanna. Mm. Ja mun mielestä niin kun se, mikä oli niin kun tosi makeata tässä näin, mikä niin kun kertoo osaksi myös siitä, että miksi me niin kun teet valittiin, että kun Puhtilan Johanna ei päässyt tänne näin, niin miten hän niin kun otti tämän tänään aamuna. Mm. Heikot yöunet oli takana, mutta et silti niin kun halusi osallistua tähän, että se sitoutuminen ja niin kun, tavallaan niin kuin se läsnäolo silti. Ja tämä on se, mitä niin kuin me Mikon kanssa myös niin kuin koettiin tässä niin kuin Business Appin niin kuin kanssa. Mm. Että miten te olette niin kuin intohimoisesti mukana niin kuin näissä meidän, sekä meidän, mutta muiden niin kuin matkassa mukana. Mm. Joo. Kyllä te teette Business Appin ihan ehdottomasti. Että se on se juttu. Kiitos. Ja kaikki, jotka teidän tunteeni ei ylläty, että olette nyt tämän palkinnon saanut. Kiitos. Ja kiitos tästä kunniasta. Mutta siis sehän on Business Up-kiihdytysohjelmana, kun se on 10 viikkoa, niin sitähän tulee kuin perhe. Enkä nyt perheenä silleen, että me oltaisiin äitejä, vaan enemmänkin silleen, että siinä on tosi tiivis porukka ja niinku mahtavaa nähdä sitä kasvua ja niinku tiimiytymistä ja mitä ideat lentää ja kehittyy. Joo. Ja se mikä niinku siinä on mun mielestä tosi kiva, että puhuttiin heti niin kuin alusta Mikon kanssa, että se tunnelma on nimenomaan se on lämminhenkinen ja semmoinen, se sanoi tuosta äideistä, niin mun mielestä, että se on semmoinen niin kodinomainen tavallaan tunnelma kanssa. Mutta se on aina tunnelma tai semmoinen tila, missä pystyy oikeasti ottaa informaatio vastaan, kehittämään sitä ideaa. Ja sit kans, koska se on kuitenkin 10 viikkoa tosi pitkä aika, se vaatii tiimiltä niin kuin teiltäkin ihan valtavan sitoutumisen. Onhan sinne kivempi tulla, kun tietää, että on oikeasti tervetullut ja hauska tulla ja mukava viettää se kaksi kertaa illassa tai kaksi kertaa viikossa se yksi ilta. Mm. Niin, Kyllä, ja sen lisäksi sanotaan, että se on vaan niin kuin, vaikka se oli niin kuin kaksi kertaa viikossa niin kuin ne illat, niin tehän olette kumminkin niin kuin meidän, niin kuin, tai siis se että miten saatiin käyttää, niin että mäkin vaikka mitä kysymyksiä heittelin sieltä, niin aina tuli vastauksia. Mm. Niin kuin. Ja se, että mä mietin sitä, että vaikka me ollaan nyt niin kuin metsässä, niin yksi asia, mikä niin kuin yhdistää mun mielestä myös niin kuin metsä ja Business Appi ja teitä, on se, että metsä niin kuin tutkitusti saattaa aikaiseksi näitä positiivisia tunteita. Mm. Sama on niin kuin tässä ollut, että teidän kanssa, että se on tosi hienoa. Ja halutaankin sitten, meillä on aina tämmöinen näin pieni plakaatti, mikä me niin kuin, eli tämmöinen pieni muisto tästä näin, että kuukauden ihminen. Mä aina näytän näitä, ikinä näyttänyt, jos mä nyt laitan ne tarpeeksi, että tämmöiset plakaatit meillä on täällä. Joo. Ja mä voisin lukea tämän tekstin tässä, mitä ne on. On ollut ilo nähdä, kuinka intohimoisesti ja sitoutumisesti olet ollut mukana meidän kanssamme tässä Business Up-kiihdyttämössä. Olet aina ollut valmiina auttamaan, olet ollut läsnä ja vastannut kiperiin, joskus ehkä myös turhiin kysymyksiin, aina yhtä innostuneesti. On ollut hyvin hedelmällistä tehdä yhteistyötä kanssasi. Kiitos, kun olet itsesi. Kiitos. On tosi otettu. Joo. Tämmönen, ja meidän perinteet velvoittaa, ei nyt ehkä velvoita, mutta se kuuluu, että Mahdollistaa myös tämmösen, tässä on sitten Puhtilan Kaimalle, joo. Tämmönen pullo
mahdollinen luksemburilaista kuohuvaa. Loistavaa. Kiitos. Kiitoksia. Oi et. Saanko halata? Ehdottomasti. Kiitos. Paljon kiitoksia. Kiitos tästä reissusta. Kiitos. Kiitos. Hyvä, että tämä jatkuu. No niin, siis olet ihanaa, että nyt meistä tulee kämppiksiä. Niillä, kyllä. Näin on. Tämä on mahtava kyllä. Kiva päästä kovaa. Tähän asti meikään on päässyt tarkkailemaan niin ulkopuolella. Mm, totta. Nyt ollaan täällä sisällä. Nyt se pääsee. Ytimessä tekemässä. Ja. Kyllä, kyllä. No. Sitten kun saadaan sulle vielä avaimet, niin... Jäät hukkaan niitä. Okei, hei, Korpi Forest kiittää Johannaa. Korpi Forest kiittää Business Appiin. Korpi Forest kiittää teitä. Mm. Kiitos. Kiitos. Kiitos.